Miksi tää on näin kringeä? Päätin nyt pitkästä aikaa tulla vähän jäppäämään tänne. Tällä kertaa mun brändistä. Mä oon alkanut rakentaa mun brändiä viime syksynä. Ja mä oon nyt tullut siihen pisteeseen, että mä oon hetken aikaa jo miettinyt, että millaisia tuotteita mä haluaisin lisätä tähän mun brändiin. Tai millaisia tuotteita mä haluaisin tehdä tai mitkä olisi hyviä tuotteita. Ja mä oon ratkaissut tämän pulman nyt niin, että kun musta myös itsestä tuntuu, että mä en löydä kaupoista enää semmosia vaatteita, mitä mä haluaisin itse käyttää. Ja että noi vaatteet, mitä mä itse teen, niin ne on tällä hetkellä mun lempparivaatteita. Niin mä oon nyt ajatellut yhdistää nämä kaksi asiaa. Eli shoppailu saa luvan loppua ja jos mulla tulee tarve saada jotain uutta vaatekaappiini, niin mun pitää se itse valmistaa, jolloin se myös on osa mun brändiä. Eli samalla kun luon omaa vaatekaappiani uudelleen, niin luon myös mun brändin mallistoa. Mulla on jo muutama tommonen tuote niin kuin mielessä, että mitä mä haluaisin tehdä itselleni, mitkä myös sopii tuohon mun brändiin. Ne on vaan nytten tekemistä vaille valmiita ja mä ajattelin, että mä tulisin sitten updateaa myös tänne, että mitä tuotteita mä oon lisännyt mun vaatekaappiin ja samalla, että millaisilla tuotteilla mun brändi rakentuu. Niin jännää. En mä tiedä. Like and subscribe.